Moi, mä oon Kaisa Katinkontti ja mä teen lastenlauluja. Juna lähtee Kiinaan, panda tulee vastaan, bambun alla hoivailee panda äitin lastaan. Juna lähtee Kiinaan on sarja lastenlauluja meidän bändiltä Kaisa ja Kaalinpäät. Eikä mitä tahansa lastenlauluja, ne nimittäin kertoo tarina. Se tarinakin on säästetty musiikilla, eli koko ajan soi. Tämä on tarina suuresta unelmasta, matkasta maailman ääriin. Se on tarkoitettu lapsille, mutta myös aikuisille, sillä jokainen meistä on seikkailija omassa sisimmässään. Haluaisitko sinäkin nähdä pilvenpiirtäjiä Hongkongissa, kameleita Mongolian aavikolla, tanssia tangoa norsun kanssa Taimaassa ja istua nuotiolla sademetsässä paistamassa vohveleita? Tämä levy julkaistaan äitienpäivänä. Sä voit auttaa osallistumalla joukkorahoituskampanjaan. Osta levyjä ennakkoon. 17 päräyttävää lastenlaulua ja se tarina, se on kans puhuttuna siinä levyllä. Jos haluat kuunnella Spotifysta, sekin onnistuu. Kuuntele sieltä ja osta meiltä nuotit. Nimittäin, mä vois olla aika hyvää matskua myös sun lapsikuorolle. Kuuntele vaikka. Kesällä uin, talvella luistelen. Talvella pilkin, kesällä uistelen. Talvella lunta vaatteista puistelen. Mutta kesällä en, näin muistelen. Tai mitäs tällainen? Vanuatu saarilla, meidän iso vaarilla. Valtameri laiva lastattu, oli jätski baarilla. Tai Vantaan Martinuksessa äitienpäivä pannaan bileet pysty. Levyjulkkari konsertti. Kaisa ja Kaalinpäät, lapsikuoro Tähtisumu ja puhalinorkesteri Louhesta muutamat vasket. Tuu kokemaan tää meidän kanssa. Maailman ääri. Se on siellä, missä seikkailijat kohtaavat. Sinun täytyy ehdottomasti lähteä. Ja minä lähden mukaan. Siinäs kuulit. Älä oo. Pöhkö niin kuin parsakaali. Tuu meidän kanssa, niin voit olla